on nyt nuo uudet mustat leggingsit päällä, mutta mä vaihan ne, kun mä lähden ulos. Ja tämä paita, joka mulla on päällä, niin sen mä oon tilannut tuolta... Otapa, oliko se Tiemö? Mä luulen, se oli Tiemö. Shane tai Tiemö, jompikumpi. Mä muista, kumpi se nyt oli. Mä oon vissiin yhden kerran kokeillut molemmista paikoista tilata. Tukka näköjään seisoo joka suunnalle. Mä tuota lähen kohtaa sinne tekijän se, sinne sairaanhoitajan tykö se koje, että saa antaa lääkkeitä. Mä tuolla istun tietokoneella vielä ja käyn läpi viimeisen kerran kaikkia tekstejä, mitä siellä oli. Se koje meni hyvin ja sitten mä kävin kaupassa ja ostin vähän ruokatavaroita ja hain yhden paketin. Ja sillä aikaa meillä on tullut kans Iikan ruokatilas. Eikö, ei, se tuli nyt justiinsa, että mä kerkesin justin kotiin. Ja mä panin kahvin tulella ja mä ostin jotain oikein hyvää leipää. Mäpä näytän. Taikka hyvän näköistä. Tuo oli hyvän näköistä. Se on jonkinlaista sydeksbröd. Mä ajattelin siihen päälle ehkä panna salamia tällä kerralla. Tästä tulee nyt lyhyt video, kun yksi mun työkaveri sieltä ensimmäisestä työpaikasta soitti vähän aikaa sitten ja kysyi, jos mä voin mennä sen tilalle huomenna, kun sen vaimo oli saanut, mikä se on, kun selkään tulee semmoinen yhtäkkiä hirveän kippeä. Ruotsiksi se on rykskot. Niin se aika lähti viemään sitä sairaalaan. Niin mä menen töihin huomenna, niin mä en kerkiä silloin kuvata yhtään. Mä päätän tämän videon tähän. Tämä tulee varmaan hirveän lyhyt, mutta niin se saa tulla. Kiitos oikein paljon, kun katsoit ja nähdään taas toisella kerralla. Hei hei!